What up YouTube, mun nimi on Hanke, tänään me kuvataan vähän Minecraftia ja survivalia ja homojen kaa, eli totin kaa. Löydettiin vihdoin sellainen serveri, joka toimii. Kaadettiin nimittäin Paavistin servut ja se meni ihan mäsäksi. Lukee, kun se yrittää mennä servuun, niin me pännättiin, niin lukee, että aukeaa kun valmis. Enkä mä laittoi vörteriitillä sinne vähän laavaa. Paavit, se jäi se sua haittaa. Ja tänne kaivoksia. Ei ku, joo, Totti, heitä ne sun rauta, ei ku, no sun kamat pois. Alla, tehdään ihan kunnon kamat. Heitä ne vittuun. Sit muutetaan jollekin johki kauas seuraamaan. Älä hakkaa puutes. Ei sitä voi hakkaa. Ei voi hakata. Seuraa mua, niin mennään johonkin paikkaan. Ja tosiaan IP on supercraft.dy.fi, jos teet kiinnostaa. Koska mä en itse halua. Joo, mut pisteet vaan. Ja mä en halua enää Emerald PvP:t kuvata enää ikinä, vaikka se tulisikin päälle. Koska se on ihan syöpäserveri, sen adminit, sen serverin adminit abusaa. Ja sitten ne valitti, että mä mukaan abusaa. Ihan vitun lol. Paavits, voit painua sinne reikä. Et Paavits, jos sun servus nyt joskus pääsee toimimaan, niin sanon, että vittu, hankin ne pännään meidät, ei tuu tultu. Vittu, pännään meidät, saatana, heti. Koska ei siellä kukaan, siellä on kyllä paljon pelaajia, mutta koska ne ei ole mitään. Kato mikä linna, Henkka. Täytä laava. Ei mennä sinne. Pystyykö ne tässä rikkoa? Pystyy, mutta täällä menet tonne. Että sä oot täältäkin bännejä. Ei, mua menoskaan, ei mulla mitään mennä rikko. Tossa on puuta hakata. Ei kun juostaa vielä, juostaa vaan vielä pitkälle. Mulla loppuu ruoka justi. No ei se haittaa. On kolme, nyt tuli kolmes, mä pystyn edes sprinttiin. No kyllä se sen mun perässä pystyy. No nyt mä tän vaan juosta enää. Miks täällä on tällaista koplepaskaa? Onkohan joku rajattuna vähän teidän teitä täällä? Ei, kun tää on tällä kivivuori. Näit on tällaisia vuori. Ai joo. Jossain päivityksessä tossa tuli. Missä sä oot? Yppäsi tohon veteen. Joo. Perhana. Paljon mun FPS 120. Tarvis kyllä ruokaa. Kato mikä huvipa se tuolla on tai tallo tuo. En mä näe, kun mulla on pienin toi näköetäisyys. Jos tulee tästä, kun mennään suoraan. Pitäisikö olla kappuut? Ei vielä, mä laitoin nyt kuuta jotain näköetäisyyden. Niin, jos tulee yö, niin sä oot tapettu. No niin. Jos löydetään muu, pitää nyt eläimiin. Ei tehdä ton talon lähelle. Mut tän lähelle. Et oo kuulunut varmaan. No se oli ihan vitun pieni. No nyt kun mä katon laitoin kauas, et se kuuluu. Hei, otetaan tätä kleitä mukaan, tää on nättiä. Näet kun laittaa kato uunia. Tulee tiiltä. Joo. Katso, ettei sulla ole savet housussa. Hauskaa. Tiedätkö, että vois porata tuohon seinään vaan hirveen reiä ja tehdä siihen taloon? No niin, muuten mä tiedän. En mä tykkää kalliotaloista. Tuossa on hiiltä, jos vois kerää. Kato mikä vuori. Aika nätti. Vois tehdä tonne päälle. Tää kato, tästä tekee sellaisen terassin tähän päälle, niin sit tässä voisi tehdä talo. Hei, tehdäänkö tähän tohon kallion sisään talo? Tehdäänkö? Onko aletaan kapua? Joo. Hei, ota kautta set home, eka kun lähdetään vihkään. Mehän joudutaan tekemään pikit siitä, että me päästään taloon. Hakataan kiveä eka ja sitten tehdään kivikammat ja tälleen. Kyllä. Mulla on enää yksi ruokapalkki, mä alan kohta menettää HP. No et saa nyt kuolla. Mulle jäi just se kai se puoli HP. Saa toivotaan, että tulee omenoita.
No vitsi, kun oli just hajoamas ja lähin pois siitä. Sit vois käydä hakemaan ne hiilestä, sit mähän vatkan päästä. No mulla on full brightness, kun mä laitan tuolta Minecraftin asetuksesta. Mä teen craftin tapulataan. Joo. Aivan kiveä tosta. 9 kaalikkaa, niin saa kaikki tehty. Mä oon tässä 9+9, paljon sen, niin mä otan sullekin. Hä? Paljon 9+9? 18. No, mä tehdään sitä. Mä kerään sen verran koplin, niin mä saan molemmille. Ai, mulla on stäkki puuta. Joo, mulla on 19 kiveä. Mä teen meillä molemmille noin jutut. Mä otan lämää. Otatko? Joo, otan. Aina välillä. Mulla ei edes vielä mennyt sitä puolta. No niin, nyt se sitten meni. Mulla jäi YKK ne 5 HP:tä. No, siihen se varmaan pysähtyy. Mä teen meille tässä kamaa. Tässä on kaikki täällä. Tuu hakee, mä oksen sinne tuohon. Venään mä hakkaan tai jos tulee omenoita. Tuossa on tota puukama tai kivikama tossa. Onks se hyvä? Mä hakkaan meille puut. Joo, mä hakkaan oikein ne hiilet tossa. Haluatko sä tehdä meille taloa, kun saa hyvän rakentaa? Voi, mä oon, kun hakkaat puuta, mä hakkaan nää hiilet tos. Henkka, paina right clicki. Mä pystyn lähettämään raketteja. Mä lähetin raketteja. Mä pystyn vasta 2 minuutin päästä lähettämään seuraava. No. Mä en voi laittaa right clickia. Mulla lähti rakette. Ei mulla lähde. Mä tuon hakkaa puuta kans. No mulla on tota 2 stackia puuta. Mä vaan hakkaa puuta. Mä tekee... Hakataan sellaista stackki raakaa puuta, siitä tulee paljon. Häh? No mulla on tota... Siitä tarvii paljon siihen taloon. No, mulla on 2 tota stackia tollasta raakaa vai? Ei ku vaaleet puuta. Joo, mä hakkaan vähän tätä tilaa. Sit mulla on tätä valkoista puuta 32, jos sitä tarvii. Mistä valuu laava? Se oli tos raketti. Kuuluuks toi raketti sun? Nyt mäkin laitoin. Auto. Mulla on 85 raakaa. Mutta anna mulle ne puut, niin mä aloin tekee kertaa. No just. Oon sitten vähän kerännyt puut. Täällä koko ajan kerää, jos tulee omenoita. Tuolla on creeperi. Mä tapan sen. Tossa se näyttää menevän. Mä annan sen räjähtää, että me saadaan... No. Täällä on soihtu näköjään. Joku käy nyt. Henkka, katso, kun tässä kävelee, niin tähän tulee vaaleita aluetta, tähän tumma. Tuossa kun käveli äsken, niin tähän tuli vaaleita. Aletaanko me nyt tähän niinku... Katso taas. Alaks me nyt tähän sitten tekee puut? Tää taloa. Joo. Katsotaan, minkä näköinen me saadaan tässä. Omena, haluatko syödä? Ei syö. Ei kun täällä on 2 omenaa, haluatko se toisen? Joo, mä tuun kohta. Mä tuun sulla. Mä teen tätä taloa tässä. No jee, 2 ruokapalkkia. En mä tarvi, syö ite, en mä tarvi kun mä rakennan, niin mulle ei kulu. Okei. Okay.
Oletko täällä yönyttä? On. Okei, mä en näe, kun mulla on... Tai ilta. Tai ihmeen full break. Tuolta ihmeen asetuksista. Jes, toinen on mennä. Omenoita satelee. Tuleeks tässä nyt hieno sitten? En mä tiedä, mulla on ihan sama minkälainen talo, kunhan on talo. Tätä kiveä pitäis hakkaa tätä aika reilusti pois. Oha, kato. Mulla on stackipuuta lisää, tarviikko? Ei, mulla on tässä vielä 4 stackia. Tuot tuli hiiltä ja siitä tuot talo, tuot kaiva. Ei haittaa, mä tuon sulle lisää puuta. Tossa on sulle puut. Voidaan laittaa vaikka johonkin uuniin tai jonnekin sitten. Tuo loskelee tonne. Toivottavasti se ei huomaa mua ja mummo. Hei Henkka, mehän voitais tappaa itsemme, niin saatais katoa ruuat. En mä tiedä. Ei jaksa. Mun pitää alkaa tulla. Ei käskele huomas mut. Kai. Jepsi huomas mut. Ai se hittas mut. Tuo täytyy tehdä jotkut rappuset. Ota se crafting table, no tehdään tänne uusi. Puhutaan sen verran. Zombie, tu tänne. Omena inventorissa. Nyt mun helttireikänä on vähän. Tuossa on skeletoni, millä on nahkarmart. Mä en tarvi nyt materiaalia. No, syön noin silti.
Pärjät. Joo. Joo. Hei, tuolla on bossu. Mä käyn tappaa sen. Ei täällä mitään, vaikka tää räjähtää. No nyt sulla on näihin ovioikat. Henkka. Joo. Tässä nyt ei tuu mitään hienoa, mutta voin tätä aina muuttaa. Nyt mä laitan tänne set home. Tosi joutuis tänne hyppään nois rappusis vähän, mutta olkoon se. Kerrän ne hiilet tosta. Tossa on hiiltä nyt. Joku laittaa viestiä. Onks sulla heittää kapleja mulla? On. Tossa ei tässä joku 8, mut saa siis jotain. Tarvitsee niinku jotain... uunen tän. Ois mutta vähän asentoa tossa halassa. Mä kellasin, että kello on jotain 2 yöllä, kun tuolla on niin kirkasta. Kello on vasta 15.11. Kellasin, että kello on jotain 2 yöllä, mut se ei sitten ollutkaan. No nyt on kattokin pähän päällä. Pum pum kah. Tossakin on hiiltä, Henkka, tuossa alhaassa haluat terästä. Haluatko ruokaa? En mä tarvi nyt. No ota siitä niin, yksi. Kerran noin hiilet, ne on tuossa nurkassa. Sain sitten tohon laitettu noin blokit. Mä otan no, kaikki. Joo. Siinä sun takanakin aika paljon. No ihan tosi. Anna mulle muuten oikeudet sit noihin uuneihin. Juu. C-modify. Noin, nyt on kaikki koalit otettu. Aamu alkaa sarrastaa. Häh? Mitä? Ah, joku joo. Nyt sulla on varmaan oikeat noihin. Nyt on koti tehty. Tuolla on vähän saplingeja, 42. Mennäänpä mullakin, mä laitoin sinne mun 2 vakaa mulla. Käydään teurastamaan noin lampat, vaikka ei me voida nukkua, mutta no, se voidaan, näyttää... me voidaan. Täällä on lehmiä! Jes, spawnannut lehmiä. Ei tapeta lehmää, tehdään sinne kuoppa tohon. Tuolla on possu, mä haen ton possun. Hei, työnnä toi lehmä tänne, työnnä toi lehmä aika. Työssä, kun mä haen tää possun tuot. Anna 3 pihvi. Jes, on toi 2. Täällä on toinenkin lehmä, nyt voidaan pistää ne parittelemaan. No. Saatais vaan tää lehmä tonne ylös. No niin, mene siitä, mene. Ei kun ylös. Mene. Ylös siitä. Pitää pystyä työntää kai tosta ylös. Tuli ihan vaan oikeesti. Näälä. Kuola. Täällä on possu ihan sikäs, täällä on jossain kanaa ja... Tapetaan kaikki eläimet, niistä tulee täällä sieltä... Täällä on jungle, Henka. Mulla on yksi ruotsalainen kaveri, se sanoo mua Henkaksi. Henka. Nyt mulla on 5 possua. Mulla on 3 tollaista rough beef.